Tervetuloa Sipan jatkepäin. Tällä kertaa näytän, miten tuommoiseen MS4 Siemensiin laitetaan käyttöön isommat suuttimet. Näissä normi M52 suuttimet on mitoitettu niin rajoille, ettei ne aivan järjettömiä virityksiä kestä. Ja sen lisäksi, jos haluaa muuttaa viinalle, niin silloin ne muuttaa... Lisäksi, jos haluaa muuttaa moottorin viinalle, silloin ne jää auttamatta liian pieneksi. No vakiosuutteet puistaakseni noin 200 kuutiosenttiä kolmea paaria kohden, ja olisiko joku 230-220 siihen välille 3,5 paaria painelle, mitä nuo tässä on vakiona. Nämä onnistuu hommaamaan IP:stä tämmöiset turbovolmon siniset suuttimet. Nämä muistaakseni, onkohan nämä, jos näille käy mitään virallisia CC kautta min lukemia, olikohan ne muistaakseni 350 ja 370 kuutiota minuutissa 3 paarin paineelle, joka on, olisiko se melkein 400 kuutiota tuolle 3,5 paarin paineelle. Eli arviolta, ei ihan tuplasti, mutta melkein tuplasti isommat suuttimet, mitä näissä alun perin on. No mä jostakin LS Vegasista käytettynä hommasin, eli näitä nyt 8, mä tarvitsen tässä vain 6, mutta tämä setti oli vaan 70 taalaa Jenkkilässä, plus siihen toki postit, niin ei hirveän kallis operaatio tämä ollut. Mutta no, vaihdetaan nämä suuttimet paikalle ja näytetään sitten, miten tuo Siemensissä muutetaan nämä käyttöön, että pelaako moottori oikein. Tässäpä olisi tämä potilas sitten, eli meikäläisen käyttis 36 M52 P28 moottori. Tässä kuten näkyy, tähän on vaihdettu M50 imusarja. Sitten täällä on isompi kaasuleppakotelo. Tuolta ei näy, mutta siellä löytyy sitten on Kiinan pakosarjat. Ja noiden lisäksi tässä löytyy S52 imunokka ja sitten tuosta M50 P25 vanoksettomasta imunokasta muokattu pakonokka. Eli käytännössä noilla vastaa hyvin lähelle S52 nokkia, mutta toki tuolla tavalla jopa helpompia. Tätä nyt olen todennut, että tässä alkaa tulemaan sekä tämä vakio maffi vastaan ja vakio suuttimet vastaan tällä setupilla. Ja näytössä, että suuttimetkin on tosiaan tosi tapissa, että sen takia hommasin on isommat. Ja nyt koska täällä Suomessa ainakin tuo bensahinta on niin kallista ja viino on melkein puolet halvempaa siitä, niin samalla halutaan muuttaa sitä käymään viinallakin, kun on tarpeeksi isot suuttimet, niin tehdään sekin operaatio. Ja tuossa tulevaisuudessa mulla on tarkoitus vielä nostaa reilusti puristuksia, mahdollisesti 3 litrasikin strouveta, niin ja sitten ihan pelkästään viinamoottori tehdään tästä, niin senkin takia hyvä vaihtaa tässä vaiheessa nuo isommat suuttimet. Mutta eikä siinä, suuttimethan löytyy täältä kopan alta, niin minä rupean tässä purkamaan ja katsotaan sieltä, miten nuo suuttimet vaihtuu. Tässä on tosiaan M50 imusarja, mutta jätin tämän M52 oman bensakiskon, niin siksi tämä kiinnitys on vähän tämmöinen patentti, että ei kannata siitä välittää. Ja sitten nämä lambda-johot on täällä väärällä puolella, koska noiden Kiinan pakosarjojen lambda-liti oli väärässä kohtaa ja muuten ei yltänyt, niin oli pakko vaihtaa nuo toiselle puolelle. Mutta jos joku ei ole näitä suuttimia ikinä irrotellut tai vaihdellut, niin tässä johtosarjassa niin tässä on tämmönen ihmeellinen klipsi, joka ei tosiaan normaalisti tällainen painamalla aukia ollenkaan, vaan tämä pitää ihan kunnolla meisillä tällainen avata näin ja erittäin vittumaisesti avata. Näin, ja tämä tahtoo aina palautua joka asennosta, niin minä tykkään ottaa nämä klipsit ihan vaan kokonaan irti tästä niin tähän malliin, että saan kiskattua tämän johtosarjan kiskon pois. Näin. Sitten täällä itse suuttimessa tai bensakiskossa, täällä on sitten vielä tällaiset omalaisensa pikkuklipsit, jotka lukittää suuttimet paikalla, eli tuosta noin.
Ja nyt tuo suutin pääsee tipahtamaan tuosta pois. Tää pistää joku kuppi alle, ettei kaikki pensaa ole tuolla rattia tai moottorin päällä. Elikkä näin ja otetaan sieltä suutin irti. Sieltä tosiaan pensaa ja saattaa tulla paineellakin pensaa pois. Tulepa sieltä. Noin. Otapa sitä pensoja valuu. Ei muuta kuin sama vielä muillekin. No niin, suutimet on sieltä irti, niin varmistettava, että nämä uudet on ensinnäkin saman mittaisia. Joo, näyttäisi olevan. Ja liitin on sama, ei muuta kuin paikalle. Tässä huomaa tämmöisen eron, koska nämä ylemmät on EV1, Bossi EV1 ja nämä on Bossi EV6, niin tuon verran tapahtunut kehitystä välillä, eli tämä koko ajan paino on pienentynyt huomattavasti näissä suuttimissa. Mutta joo, nehän siihen pitäisi mennä paikalle, kun vaihdetaan vaan. Sitten uusien paikalle laitto, niin näihin tiivistäisin kannattaa jotakin vaseliinia pistää. Mulla nyt ei ole semmoista, niin pistetään pyörän ketjurasvaa, että se luiskahtaa tonne paikalleen nätisti nämä suuttimet. Ja tuolla lailla sitten suutin survastaa sinne paikalleen. Noin se meni nätisti, kun rasvatut tiivisteet ja sitten tämä klipsi tänne paikalleen. Näin. Nyt se on varmistaa, että se siihen lukittuu kunnolla. Sehän näyttäisi olevan kummatkin urat, toinen ura suuttimessa ja toinen ura tuossa suutin kiskossa. Niin se ei nyt sieltä karkaa enää mihinkään. Niin se on nyt ok ja käydellään kaikki vielä oikein päin noin. Se on siinä, ei muuta kuin loput kanssa sammaan rattaan paikalle. Ja muuta kuin survastaa sitten suutteet paikalleen, kun on ensin pensakiskossa kiinni. Eli muuta kohdalle. Ja tää nyt pitäisi mennä aika nätisti, koska tässä on rasvaa noissa tiivisteissä. No niin, sinnehän se sujahti. Ajatellaanpa suuttimet suoraan. No niin, ja sitten vielä pitää tämä johtokisko pistää paikalleen. Tähän pitää nämä klipsit tosiaan pistää vielä takaisin, mitkä aluksi irrotteli, että voidaan tökätä tämä kiinni. No niin, ja nyt tämä johtokiskon pitäisi vaan tästä napsahtaa paikalleen, kun painostaa. Noin ja noin. No niin, se on siinä ja otetaan vielä manoksenkin johto tökätä tuonne paikalle. Ja toki lampaat täältä kanssa. No niin, senpä pitää siitä käynnistää. Minä vielä kassailen tämän loppuun. Siellä olisi nyt uudet suuttimet paikalle, eli seuraavaksi tutustutaan tuohon, miten nuo uudet suuttimet otetaan käyttöön tuolla moottoriohjauksessa.
No niin, ja nyt ollaan täällä Rom Riderissa yksinkertaistettuna, mitä meidän pitää täällä tehdä. Meidän pitää tätä suuttimien aukioloaikaa pienentää samassa suhteessa, miten paljon isommat nuo uudet suuttit on verrattuna vakiosuuttimiin. Jotta se saa tehtyä, niin katsotaanpa ensimmäisenä, minkälaisia bensakarttoja täällä Fuel-osastolla sattuu olemaan. Eli se on ensimmäisenä perusbensakartta, tuon näköinen. Sitten on vanouskorjauskartta, eli sieltä löytyy VOT-rikastuskartta, se löytyy VOT-rikastuksen tunnistuskartta, lämmityskäytön rikastuskartat, sitten löytyy tuo käynnistyksen aikainen kartta ja sitten vielä tuo suuttimien dead time. Eli täällä on ensimmäinen dead time, joka on totta kai ihan uniikki jokaiselle eri suuttimille, niin tähän joutuu monesti koskemaan, jos suuttimia muokataan. No, katsotaanpa nyt, miten näiden suuttimien tapauksessa menee. Eli tänne Exceliin mä nyt nakkasin nämä vakiosuuttimen dead time-kartan, ja sitten tuolla alhaalla näkyy pari arvoa, mitä oli näille toisille bossisuuttimille ilmoitettu. En koko dead time-karttaa mistään löytänytkään, mutta kuten näytöstä, niin mä oon hyvin lähellä toisia nämä arvot, eli mä en nyt varmaan rupia koskemaan tällä tiedolla vielä yhtään mitenkään noihin dead time. Antaa ne olla ihan alkuperäisenä siinä, kun ei ole parempaa tietoa. Muuten taas näyttää, että jotakin tarvista on. Sitten seuraavaksi täällä on tämä cranking, eli käynnistyksen aikainen ruiskutus. Tämä on ihan, tuolla alhaalla näkyy selvästi, että se lukee, että injector pulse with millisekunteille, eli tämä vaikuttaa suuttimien kokonaan tähän karttaan. Tätä karttaa pitää siis meidän muokata. Sitten tulee nämä lämmityskäytön kartat. Siellä lukee tämä multicaptive factor, eli nämä, jos kaikki muut kartat on kohdallaan, niitä vaan kerrotaan näiden mukaan. Eli näihin ei tarvitse tässä tapauksessa muuttaa ollenkaan. Ne on ihan vaan kertoimia. Suljetaan se. Tämä toinenkin lämmityskäytön rikastuskartta, tämäkin on sitten ihan vaan rikasta prosentteina, niin siihen ei tarvitse koskea. Sitten täältä tulee tämä VOT Detection kartta, mikä on käytännössä vaan, että kuinka paljon kaasua pitää polkea, että meille menee VOT-rikastus päälle. Niin, tähän ei nyt tässä tapauksessa tarvitse koskea ollenkaan. Sitten täällä on tuo VOT-rikastuskartta, mikä sitten kertoo varsin paljon sitä konetta rikastetaan, kun on kaasupohjassa. Mutta tämäkin on prosentteina, eli tässä kun suuttiminta isontutaan, niin tähän ei tarvitse koskea ollenkaan. No niin, sitten meillä jää vielä jäljellä tämä vanouskorjauskartta ja perusbensakartta. Nämä on kummatkin injector pulsevittiä millisekunteina, eli näihin vaikuttaa suuttimien koko aika radikaalisti pitää nämä pitää olla. Niin nyt, eli tätä karttaa, varsinkin tämä perusbensakarttaa meidän pitää nyt muokata tässä näin. Ja sitten toki hyvä säätää myös tämä vanouskorjauskarttakin kohdalleen. No niin, tehdäänpä nyt sillä lailla ensimmäiseksi, että maalataan nämä kartan arvot tästä näin, ja sitten pistetään tätä copy selection. Ja mennään tuonne Excelin puolelle ja koitetaan pasteta tämä kartta tänne näin Excelin puolelle. No niin, ja sinnehän se meni, ja kopsataan tämä vanousrikastuskartta samalla lailla. Ctrl-C-täkin voi käyttää ihan hyvin, noin. Ja sitten otetaan vielä tämä cranking kartta tänne Exceliin. Tähän malliin näin. Eli täällä vasemmalla yläkolossa näkyy sitten näille vakioille pinkkisuuttimille osanumero ja sitten kuinka suuri virtauskyky on. Tämä nyt sattuu olemaan tämä virtauskyky grammaa per minuutti per 3 paaria, koska tämä on kuinka voisi ilmoittaa nämä suuttimet. Mutta se kyllä jostakin löysin taulukosta, että se on 150 grammaa minuutissa 3 paarin paineilla. Ja täällä alhaalla sitten on näiden sinisten bossin suuttimet, jotka vaihon tilalle tämä sama arvo. Eli nyt, jotta me tiedetään kuinka paljon näitä karttoja pitää skalata alaspäin, ne voi ihan vaan jakaa tämä pienempi arvo isommalla ja sitten kirjoitetaanpa se tänne näin, miten tämä Excelissä toimikaan. Ei seiskaa kuin jakomerkki perkele. Noin, eli se on 0,57, eli ne on lähes tuplasti isommat suuttimet, mitä nämä vakiot, mutta ei ihan. Se, että nyt sitten miten tätä arvoa käytetään hyväksi, niin voidaan tällä suuren luvulla kertoa nämä kartat ja saadaan sitten suoraan toimivat kartat tonne ohjaaksi. Eli pistetään tänne, tehdään nyt seuraavaksi uusi kartta, kopioidaan tämä Selection 3D tänne sivuun, että me saadaan pastettua tämä uusi kartta tonne Rom Rideriin, eli tuonne, ja sitten kirjoitetaan kaava, eli otetaan ensimmäisenä tämä meidän suhdeluku, mikä tuolla näkyy olemaan nyt kasissako se on, kyllä. Ja sitten tämä kerrotaan tuolla ensimmäisellä solulla, eli C13, mitä tuossa. Jaha, se nyt valittaa arvoa. Mitäs vittua tässä nyt tapahtuu? Hetkinen.
Perkele, tämä Exceli taas sekoilee näiden pilkkujen ja pisteiden kanssa. On kyllä ihmeellinen. Tämä joskus pelaa, joskus ei. Ja yleensä ei pelaa, näitä saa rämpätä eestakaisin, että vaihdetaanpa sieltä. Näyttäkö? No niin, nythän se pelaa sekä. Veitäänpä solua alaspäin ja koko kartta maalataan tällä auki, että saadaan se tuonne tehtyä. Näin, me vejetään tästä solut auki tähän malliin näin. Oho, sinne jäi yksi vaijaaksi. No eiköhän mä nopeeta tämä näin, niin näette, niin ei me koko päivää tätä Exceliä värkätä tässä näin. No ja sitten otetaan tuo vanousrikastuskartta sieltä, tai vanouskorjauskartta, kun se nyt oli. Ja voin tämä koko kartta maalata kerralla tuosta noin. Ja sitten vielä viimeisenä tuo Crankin kartta. Joo, meidän pitää näköjään tämä ensimmäinen solu osoite nyt muuttaa tänne pikkusen eri kohdassa. No niin, tuohon malliin. Ja sitten vejetään koko kartta auki sinne. Hupsista keikkaa. Noin. Ja nyt meidän pitää tästä vaan kopioida nämä kartat tuonne ROM-Riderin puolelle. Eli maalataan nyt tuota Selection 3D:stä koko kartta. Oho, hupsista. Noin, kopsataan. Ja sitten pastetaan tänne ROM-Riderin puolelle. Jaha, mitäs vittua tässä nyt tapahtuu? Etkö mä suostukaan pelaamaan? Tuota. Se taas varmaan niistä vitun se pilkusta pisteestä vittuilee. Joo, vaihdetaanpa takaisin. Jep, sinä et sitten pelaa ollenkaan. Voi vittu. Hetkinen. Vaihdetaanko vielä kerran takaisin? Joo. Joo, ei tuu kessään. Me pitää vissiin kopsata eri asetuksella nämä kartat tänne Excelin puolelle uusiksi. Eli vaihdetaanpa nyt tämä asetus valmiiksi täältä oikeaksi. Eli käytetään pilikkua siellä ja sitten mennään tänne ROM-Riderin puolelle ja kokeillaanpa kopsata nyt tämä uudestaan sieltä. Noin ja sitten päästetään takaisin. Ei toimi vieläkään. Mitä vittua. Laitetaan toisinpäin asetus. No niin, sitten pastetaan. No nyt se sitten pelasi. On kyllä yhdennäköinen murheeryyni tämä Exceli aina välillä. Joo, otetaanpa nämä toisetkin kartat vielä uusiksi. No niin, sekin oli siellä. Ja sitten vielä Crankin kartta sieltä. No niin, se on siellä. Ja nytpä kokeillaan nämä uudet muokatut kartat pasteta takaisin tuonne ROM-Riderin puolelle. No ei, hetkinen. Vaihdetaanpa taas tätä vitun asetusta täällä. No niin, edelleen kaikki näyttää hyvältä. Nytpä kopsataan vielä kertaalleen. No niin, nyt se pelasi vihdoin ja viimein. Tämä kyllä yleensä toimii ihan niin ongelmitta, mutta välillä tämä kanssa joutuu taistelemaan. En tiedä mikä tuossa on, että onko se nyt ROM-Rari vai Excelin vika vai Windowsin vika, että se toimii noin huonosti. Kyllä se kun aikansa vässää, niin sitä rupeaa pelaamaan. Noin, pastetaan. Ja nyt meillä on nämä kaikki 3 kertaa muokattuna täällä näin. Eli nyt tämä pitäisi tämä softa pelata oikein hyvin tuotte uusien suuttimen kanssa. Ei se varmasti täydellisesti kohdallaan ole, mutta lähdetään tällä liikkeelle nyt. No niin, savetetaan se ja avataanpa vielä uudelleen ja katsotaan varmasti, että meillä meni muutokset perille, että siinä ei ollut mitään virhettä tapahtunut meillä. No niin, siinäpä se kartta oli. Avataan ja tarkistetaanpa nuo pennasakartat sieltä.
Joo, se näyttää hyvin muokkaantunut ja sekin on sieltä ja sekin on. No niin, siellä on kaikki kohdalla. Nyt voi ladata tänne autoon sisään ja katsotaan mitä se pelaa. Tässäpä tämä on taas tämä meikäläisen perussetuppi softaaksi, eli tuota napsautetaan Flash Enable päälle ja avataan sitten taas täältä tämä Siemens MS4X Flash tuuli. Joo, faili, partial ja Flash EQ ja siitä otetaan tuo äskettäin tehty softa mitä muutettiin ja open ja sieltä rupeaa flashäämään. Noin. Otellaanpa, että se menee loppuun asti. No se on flashin, eli muuta kuin saavutetaan autosta virrat ja pukataan pihalle kokeillaan mitä se pelaa no uusilla suuttimilla, että oliko nuo meidän arvot kohdallaan. No niin, sehän lähti käyntiin sieltä ja pelasi oikein hyvin. Ja oikeastaan ihan noilla Excel-lasketuilla kartalla tämä auto pelasi kuten pitää, mutta tarkistetaanpa sitten millä mallilla meillä adaptaatiot, että kuinka tarkalleen nuo kartat sattu kohdalla. Eli tässä nyt meikä on tämmöinen kuvakaappaus tuolla testolla tehty, mistä katselin adaptaatiota tuolla vakiosuuttimilla. Ja kuten näkyy siellä, niin additivet, niin siellä on ykköstä, eli kyllä nyt mitään käsittää mitä tuo tarkoittaa, koska tuo on tärkeä varma. Mutta nämä multicaptive-adaptaatiot, niin nuo näköjään on oikeasti prosentteja, mutta jaettuna ne pitää jakaa kahdella, eli tuo multicaptive-adaptaation ykkönen on oikeasti 1,5% miinuksella, ja kakkonen on sitten 3%, kakkonen on sitten 3% plussan puolella, eli hyvin lähellä nollaa pyörii nuo adaptaatiot, kuten pitää. Nolla vakiosuuttimilla, eli auto on ehjässä kunnossa. No niin, katsotaan sitten mitä nuo adaptaatiot oli ROM-riderilla, eli siellä on vähän päälle 5 ja vähän päälle 7% plussalla kummatkin adaptaatiot, eli meillä on pikkusen liian laihalla nuo kartat tuolla, mitä laskettiin, eli pitää pikkusen nostaa ylöspäin, eli tämähän tapahtuu helposti, kun avataan sama Exceli, mikä täällä oli, ja sitten eli kerrotaan tätä laskettua suhdelukua 1.06, meidän pitäisi saada adaptaatiot aika lähellä nollaa. Ja nyt kopsataan uudestaan muokatut kartat tonne ROM-riderin puolelle samalla lailla kuin aikaisemminkin. Noin, se meni vähän sitä rikkaammalle ja nämä 2 muutakin karttaa täältä kopsataan ROM-rideriin. Ja vielä tämä Crankin kartta täältä. No niin, ja tallennetaan se uusi versio tästä näin sinne ja poltetaan sisään ja katsotaan taas sitten uudestaan, miltä nuo adaptaatiot näytöstää. Noin, me se tallennettiin sinne ja voidaan polttaa softa sisään. Jep, eli nyt tuolla 1.06 kerrotulla kartoilla meikällä adaptaatiot meni käytössä nolla. Tuolla oli muistaakseni prosentin miinuksella ja toinen prosentin plussalla, eli käytännössä samaa mitä oli vakiosuuttimilla, niin nämä kartat oli aika hyvin kohdalla ja moottori pelaa kuten pitää, niin tämän kummempaa säätämistä ei tarvinnut. Että saattaa vaatia useammankin kierroksen, että katsonut adaptaatioita ja muuta sieltä, mutta tämä näköjään meni tällä kertaa hyvin kohdalleen, tällä ihan vaan kuin Excelillä laskettiin. Että kunhan vaan nuo lähtöarvot on kohdalla, niin pitäisi olla hyvinkin helppo tämä suutinten lisääminen.
Mutta joo, katsotaanpa sitten seuraavalla kertaa vaikka miten sytkää säädetään jotakin muuta mielenkiintoista tässä MS1. Tarkemmin taas tutustutaan tähän säätämiseen.